Konfliktit ovat aina suuri johtamishaaste. Niitä ei pidä jättää kytemään. Jos konflikti on lakaistu maton alle tai sitä ei ole osattu ratkaista, se nakertaa yrityksen kulttuuria ja ihmisten motivaatiota. On kuitenkin olemassa toimintamalli, jolla konfliktipesäkkeet voidaan sammuttaa. Osapuolilla on ensin velvoite keskustella kahden kesken, kunnes asia on sovittu. Ellei ratkaisuun päästä sovitussa ajassa, mukaan tulee välittäjä. Mikäli konflikti ei ratkennut välittäjän avulla, asia siirtyy paneelin käsittelyyn. Paneelissa asiantuntijat auttavat osapuolet maaliin. Jos paneelikaan ei löydä ratkaisua, kutsutaan toimitusjohtaja mukaan. Tällöin viimeistään ratkaisu saadaan aikaan. Yli 90 prosenttia konflikteista ratkeaa kahdenvälisissä keskusteluissa ja loput välittäjän tai paneelin avulla. Toimitusjohtajaa tarvitaan harvoin. Menetelmä toimii hyvin sekä itseohjautuvissa että hierarkkisissa johtamismalleissa.